lähti rallikuskin kyytiin. Tuli ero. Minä ajan rajoitusten mukaan ja omaisuus menee puoliksi. Se on just näin. Kaupallisessa yhteistyössä. Lassila, Tikanoja. Älä viiti, älä koske. Ja sitten kun sä, älä istu siinä reunalla, kun ne menee nyt pehmusta, että tolleen lyttyy. Viititkö, tuu pois sieltä, kun sä oot siinä ollut jo aika pitkään. Älä kun sä irtoo sen. Laita vaan kiinni. Sä oot sinne kattonut jo monta kertaa. Joo, tämähän on just semmonen, mistä puolimessa puhuttiin. Mä otan tän. No, mä oon nyt vähän tossa miettinyt, että kun tää on periaatteessa niinku keräilyharvinaisuus, niin en mä varmaan halua tästä nyt luopua. Tämähän on Volvo V70, näitä on tehty miljoonia. Niin, mutta mä nyt on tässä kumminkin nyt miettinyt, että mä en varmaan niinku sitten myy tätä ollenkaan, että mä tykkään tästä niin paljon itse. Mä ajoin tänne Muuramesta saakka, 375 kilometriä suuntaansa. Ja nyt sä sanot, että saatana et oo myymässä! No, mäkin on tällä käynyt monta kertaa Muuramessa eestakaisin ajanut, että hyvää silleen. Mutta en mä tätä varmaan nyt myy sitten kumminkaan. Että jumalauta! Mulkku! Moikka! Se oli vaimo, joka halusi, että tää laitetaan myyntiin. Minä tästä ikinä halunnut luopua. Haista itse paska. Tämä muka oli sitten level 11 Town Hall-pelaaja Class of Clanissa. Mikä klaani? Bombay Finland, nykyinen elite. Vaikuttavaa. Lisäksi osaatte ajaa yksi pyöräisellä, sukelta ilman laseja ja jönglöörätä kahdella pallolla. Kyllä, taitoja löytyy. Mutta teillä ei ole minkäänlaista työhistoriaa. No ei tässä ole kato ehtinyt mitään töitä tehdä, kun pitänyt kerryttää taitoa. Niin, ja tämän mukaan te olisitte myös 42-vuotias sinkkumies. Kyllä. Joskus 20-vuotias haltija tai karvajalkainen hobitti. Riippu kato päivästä, millä pelaa. Tervetuloa Pilsen Markettiin. Meillä olisi tarjolla erityiserä juomapullon korkkeja. Kas näin. Avaruusteknologiaa sisältävä pullonkorkkimme takaa alipaineen. Tätä käyttävät myös avaruudessa kosmonautit. Kun vaimo on kireillä, niin tämän avulla voit nauttia perheen pihaporeammeessa ihanasti olutta salaa. Tilaa erikoisjuomakorkkimme Bisoni Marketista nyt hintaa 68,90 €. Tilaamalla heti et saa yhtään mitään lisäominaisuuksia. Bisoni Mafia ei ota vastuuta tuotteen käytöstä alkoholin vaikutuksen alaisena. Höpö höpö lauluja lauletaan, höpö höpö lauluja vaan, osata soittaa ollenkaan, silti vaan svengaillaan. Höpö höpö lauluja lauletaan, höpö höpö lauluja vaan, kestetä rytmissä ollenkaan, silti vaan svengaillaan. Höpö höpö lauluja lauletaan, höpö höpö lauluja vaan, sotupsu hupsu kakkuja täyte. Tervetuloa Punkaharjulle, polskijoiden paratiisiin, kotispa-ohjelman pariin. Vieressäni on Janne Kaperi. Moi, kyllä täällä tyyneys laskeutuu ja stressi karisee työpäivän jälkeen. Kerrohan vähän meille tästä sun projektista. No, se oli tosi kivuton. Eikö käynyt haavereita ollenkaan? No ei käynyt. Tilasin netissä ja raapat miehet kävi asentamassa. Netistä? Jahas, tämähän tässä on. Täysin uusi avuton apina. Ei tee itse. Tilaa netistä. Mutta onneksi meillä on naapurissa Jami, joka on tosimies ja tekee kaiken aivan itse. Jami! Jami! Ui! Risto! Mitä sä täältä teet?
Moi kullamurru. Mä toin sulle evästä, kun sä et kuitenkaan kerkeä lounalle mennä. Ja sit mä sain aivan superidiksen. Tiedätkö, miten jos mä hakisin tänne teille töihin? Sit me voitais olla koko ajan yhdessä. No sehän onkin oikein hauska ajatus. Meillä on tässä kuitenkin muutama työnhakija jo käynyt. Ihan muutama potentiaalinenkin, niin jutellaan tästä sitten illalla, kun mä tuun kotiin. Niin seuraava! Yksi valkovenäläinen. Oh, selvä. Olkaa hyvä. Tää ei maistu aivan valkovenäläiseltä. Juu, meillä on maito loppu, niin tein piimää. Mutta turha huoli, siinä on tupla viinat. Aha, asia! Saisiko toisen samanlaisen? Totta kai. Olkaa hyvä. Moro. Mä oon Seppi ja mä tulin ottaa tämän homman haltuun. Mä en oo mikään selittäjä vaan tekijä. Homma menee näin. Pistät paperit vetämään, mä otan työn vastaan. 3 kuukauden päästä tulee ylennys ja palkan korotus. Auto on täysmääräisenä Teslan S-modelilla. Sekä edustustili ja oma huone. Kuulostaa hieman lennokkaalta. Niin, ja siitä sitten kato osaston johtoon. Tänne kun tuli sisään, niin aisti sellaista laiskuutta! Annetaan parit varoittavat irtisanomiset saman tien ja osaston johto saisi kenkää. Siis minä? Kyllä! Tossa kun katon, kuinka pidet tota paperiarkkiakin kädessä, niin se on kuin laiska lapamato. Ei mitään ryhtiä. Eiköhän tää ollut tässä. Hyvä! Ollaan samalla aaltopituudella. Voit kerätä kimpsut ja kampsut. Osaat varmasti ulos itsekin. Ja turha muuten ottaa mitään positiivisia CV-merkintöjä meidän puolelta. Ja sano muuten saman tien sille seuraavalle hakijalle, että voi tulla sisään. Mä hoidan tästä eteenpäin. Oispa kalja. Sulla on tossa stoppe täynnä styrkkaa ees siel. Oho. Tervetuloa Kotispa-ohjelman pariin. Vieressäni on tosimies Jami. Kerropa Jami sun projektista. Tässä on meidän suunnitelmakuva. Ja tämmöinen ääneni siitä sitten tuli. Jami on käyttänyt varmasti kierrätysmateriaalia tässä projektissa. Kyllä, kaikki keikkasin lavoilta. Mitenkäs nuo käyttökustannukset tässä? Ei minkäänlaisia. Se on ekokylmä allas. Karhuvaara on hyvä ja testaava itse! Perkele! Hei! Kylmä tämä todellakin on! Kuules Karhuvaara! Pelkästään ämmät ja lapset kylpee lämpimässä! Niinhän se todellakin on! Tosimies ei kylmää kavaa. Tässä on Kotispa-ohjelma tältä erää. Seuraavassa jaksossa jotain lämpimämpää. Mitäkäs täältä pääsee ylös? Mä olisin yksinkertaisesti paras tähän työhön. Nimenomaan! Hei, tyyppi, hei! Jaana on yksinkertainen ja paras tähän työhön. Hi, moi. First of all, siis mä oon tosi sorry mun language. Mä olin 2 weeks in LA. Tiiäks? I kind of unohin suomi language. Morjesta. No hei. Kesätöitäkö tulitte hakemaan? En minä itselleni, kun ajattelin tulla kyselletty meidän pojan puolesta. Se on vähän semmonen onneton tunari, mutta kyllä se oppii, kun sitä opettaa, tiedätkö? Mä kävin stalkkaan, mä en oo siis mikä stalker. Mä kävin stalkkaatin Instagram. Ja mä katoin, että siis, oh my god. Jotain kuvia traktoreista ja kaivinkoneista, no one cares. Et eti ei kannata antaa mitään vastuullisia tai haastavia tehtäviä. Sillä niinku pikkuhiljaa vaikka roskien ulosviennistä tai jostain vastaavasta aloittelis. Mä uskon, oikeastaan mä tiedän, että mä pystyn parantamaan teidän myyntiä.
ja varsinkin ulkomaan kauppaa. Nimenomaan, hei tyyppi, hei. Jaana pystyy haplaa svenskakin enkuks. Ja kiltti se on. Ei vingu yhtään, kun vähän komentaa. Nytkin tuolla noin kiltisti oottelee auto sisässä, kun laitoin lukot kiinni. Mä olisin todella muodollisesti tähän työhön. Eli homman nimi on se. Me laitetaan pari bikini shoots teidän instaan, musta, pistetään niinku tietsä pikku bikinit päälle. Very small my friend. Mikä tämä on? Tää! No sehän ei tietty. Tämä on täysin tyhjä. Tää! No älkää nyt kukaan täydellinen on. Älä odota koko elämääsi. Parhaiten oppii tekemällä. Uskotko, että sä olisit parempi työnhakija kuin nämä meidän edelliset hakijat? Ja jos haluat luotettavaan työntekijöitä kunnioittavaan yritykseen, niin Lassi lähti Tikanoja hakee kesätyöntekijöitä. Pistä hakemus sisään.